Nimeni tuli sanottua ja oletan, että valtaosa teistä on ollut jo aamupäivällä tuolla, tuolla toisessa salissa. Nyt mä en aio puhua ollenkaan siitä, mistä te luulette. Puheenjohtajakaan ei tiedä, mistä mä meinaan puhua. Se johtuu siitä, että kansallisen muistibarometrin tulokset piti tulla syyskuun loppuun mennessä, mutta johtuen erilaista aikataulullista asioista ne ei ole vielä valmiita, jolloin mä en voi kertoa teille, tai siis ne tulokset on valmiit, mutta ei ole vielä julkaisukunnossa. Mä en voi kertoa teille, mitä siellä on, mutta mä kerron teille, miksi nämä kysymykset on tehty. Ja vähän aikataulussa, koska nämä tulee. Ja ensin tuota, mä haluan aloittaa siitä päästä, että me ollaan Suomessa tämmöinen kummajainen. Me puhutaan muistisairauksista, kun kaikkialla muualla, kun me puhutaan samasta asiasta, mistä me puhutaan, kun me tarkoitetaan muistisairauksia, niin muualla maailmassa puhutaan dementiasta. Ja kun vertaatte näitä kahta sanaa keskenään, niin varmasti jokainen, jokaisen mielessä tulee vähän sama asia paljon ihmisystävällisempää puhua muistisairaudesta, jos saat diagnoosin, on kivempaa saada muistisairauden diagnoosi kuin paperiin merkintä, että olet dementti. Ja se on varmasti ollut takana tässä myöskin, että minkä takia, minkä takia Suomessa päätettiin, geriatri, päätti, gerontologit yhdessä ruveta puhumaan muistisairauksista, mutta tässä on jippo. Muistisairaudethan tarkoittaa sairautta riippumatta oireista. Muistisairaat on henkilöitä, joilla ei välttämättä tarvitse olla yhtään ainutta muistisairauden oiretta. Siitä sairaudestaan, jota he sairastaa viidestä vuodesta 20 vuoteen, he voivat 5-7 vuotta ajaa autoa, he voivat olla täysin päätöksentekokykyisiä, he eivät missään tapauksessa ole dementtejä. Ja Jossain vaiheessa, kun sairaus etenee, tulee tietenkin se vaihe, jossa se vajaus on niin suuri ja pysyvä, että dementian kriteerit täyttyy. Ja Nyt kun katsotaan kirjallisuutta maailmalta, niin maailmalla tarkoitetaan niin tällä dementialla todellakin dementiaa. Ja, ja sitä, että siellä on muistisairaus takana useimmiten, kun dementiasta puhutaan, mutta dementian kriteerit voi oireina täyttyä, vaikkei siellä ole etenevää sairautta takana. Et nämä ovat sellaisia asioita, jotka menee helposti sekaisin, ja se kannattaa muistaa ja ymmärtää. Ja nyt tämä on pohjana mun seuraavalle dialle. Miks, miksi mä puhun tästä muistista? Miksi me ollaan tehty muistiparometri, josta mä kerron kohta, mikä se on? Ikääntyminen on muistisairauksien vaaratekijä, ja jos me katsotaan Suomea, niin erilaisten kotimaisten laskelmien mukaan ensinnäkin meidän väestössä tilanne on se, että meillä on 65 täyttäneitä jo aika tuhtisti täällä olemassa, ja erilaisten kotimaisten selvitysten mukaan me voidaan todeta, että muistipulmat koskee aika suurta ihmismäärää, myöskin sellaisia, jotka on iäkkäitä, joilla välttämättä ei ole dementia eikä tule dementiaa, koska heillä ei ole muisti sen muistipulman takana. Kognitio on jonkun verran lievästi heikentynyt ja se jollain tavalla vaikuttaa heidän arjessaan. Mutta että jos nyt puhutaan WHO ja Yhdysvaltojen tavasta laskea, niin he laskevat tätä dementiaa sairastavien lukumääriä ja kun he laskevat sitä, Tällaisella tietyllä todennäköisyydellä, kuinka monta prosenttia niin ja niin vanhoista, niin tässäkin on vähän erilaisia että laskutapoja, sairastaa dementiaa, niin tämän mukaan Suomen tästä väestörakenteesta, niin WHO ja Yhdysvaltojen tapaan laskettuna meillä olisi 102-116 000 henkilöä, jotka sairastaa dementia. Muistisairautta sairastavia on enemmän. Ja niitä, joilla on lievä kognitiovajaus, on myöskin enemmän. Tämä on niin kuin ensimmäinen asia. No, ehkä Suomesta vielä toi, että on arvioitu, että tässä olisi lähes 15 000 vuosittain uutta tapausta. Ja se on kyllä aikamoinen ihmismäärä. No, miksi mä puhun tästä? Ja miksi tätä, tätä tota, tutkimusta, tätä muistiparometri on tehty? Sen takia, että jos me katsotaan meidän vanhuspalvelujen asiakkaita, siis meidän kotihoidon asiakkaita, meidän laitoshoidon, meidän palveluasumisen asiakkaita, niin kirkkaasti yleisin syy siinä hoidon piirin rantautumiseen on muistisairaus. Ja kirkkaasti yleisin syy on myöskin kognitiovajaus. Ja välillä ne on samoissa ihmisissä ja välillä ei. Ja tosta, niin kun, jos katsoo noita prosenttilukuja 40 prosentilla kotihoidon asiakkaista, 75 prosentilla vanhainkotia, 62 prosentilla terveyskeskuksen pitkäaikaisosastojen asukkaista oli muistisairaus, niin tämä on katottu nyt tuosta viimeisestä 2015 tiedonkeruusta. Ja, ja miksi haluan nostaa sen tässä esiin, niin sehän johtuu tästä itse asiassa aika paljon tästä ilmassa olevassa uuden hallituksen hallitusohjelmasta ja kaikista niistä toimenpiteistä, joihin ryhdytään ja, ja tai ei ryhdytä, ja, ja tästä ilmassa roikkuvassa säästötavoitteessa, missä... missä Toivotaan, asetetaan se toive, että Suomen kassasta säästyy todella satoja miljoonia euroja vanhusten kotihoidolla ja omaisten hyvällä hoidolla. Joo, vanhusten hyvällä hoidolla. Ideahan on se, että näistä kustannuksista, joista me halutaan säästää, niin jos nämä kaikki, mitä me raista nähdään ekstrapoloidaan koko maahan, niin me voidaan sanoa, että 72 prosenttia vähintään on muistisairauksien kustannuksia. Eli tämän koko maan tämä kustannusrakenne ja nämä toimenpiteet, mitä me tehdään, niin on itse asiassa sellaisia toimenpiteitä, jotka tavalla tai toisella vanhuspalvelujen osalta kolahtaa näihin ihmisiin, jotka sairastavat näitä muistisairauksia. Ja tämän takia puhutaan muistista, dementiasta ja muistisairaista. Muistisairautta sairastava voi hyvässä vaiheessa hyvin asua kotona vaikka kuinka pitkään, ja sitä dementiakin sairastava voi asua jonkun aikaa kotona. Mutta sitten tulee hoidon tarve, ja että me hoidettaisiin se mahdollisimman hyvin. Ja jos tähän nyt viittaamatta mihinkään erityiseen tutkimukseen. Tämän haluaa avata, niin voin yksinkertaisesti sanoa niin, että kallein potilas on diagnosoimaton potilas ja hoitamaton potilas. Seuraavaksi kallein potilas on diagnosoitu potilas, mutta hoitamaton potilas. Ja kaikkein halvin potilas on diagnosoitu potilas ja hoidettu potilas. No niin. Mistä halusin puhua alun alkaen, niin halusin puhua tästä kansallisesta muistiohjelmasta ja sen toimeenpanon seurannasta. Kansallinen muistiohjelma löytyy Julkarista ja se on STM tuella tai vetämänä pantu kasaan ja julkaistu vuonna 2012. Sen jälkeen oli vuoden vähän semmoinen tyhjäkäynti ja sitten STM pystytti toisen työryhmän, jossa se kansallinen muistiohjelma purettiin toimenpideohjelmaksi ja sen pääko toimenpideohjelman pääkohdat on nämä neljä, jotka tässä on listattu, eli aivoterveyden edistäminen, joka on yksi niistä asioista, joka liittyy tähän, mitä alussa sanoin. Yksi on oikeat asenteet aivoterveyteen, muistisairauksien hoitoon ja kuntoutukseen ja hyvän, sitten kolmas hyvän elämänlaadun varmistaminen ja sitten tämä tutkimustieto. Ja nyt tämä asia sillä tavalla linkkaa tähän, tähän saattohoito keskusteluun ja siihen aamulliseen keskusteluun sitä kautta, että, että, yhä useampi meistä kuolee siihen muistisairauteen tai muistisairauden kanssa. Ja, ja se kuolema on yksi osa tätä isoa kokonaisuutta. Ja jos me kustannusten kautta halutaan tämä asiaa katsoa, niin nimenomaan se kahden viimeisen vuoden sairaalaralli on se asia, joka on valtavan suuri kustannustekijä. Ja kuinka ollakaan, niin ei yhtään tunnu pahalta puhua rahasta siinä tilanteessa, jossa hyvä hoito siinä paikassa, missä se ihminen on, niin on joka tapauksessa eettinen isteisarvo. Jos sen seurauksena sattuu käymään vielä niin, että kustannukset vähenee, niin eihän me nyt siitä ainakaan pahoillamme olla. että näin, näin, päin. No, mikä tämä muistibarometri on? Tämä on osa kansallista muistiohjelmaa. Tämä on muistiliiton viiden vuoden välein suorittama kysely, jonka muistiliitto on aloittanut vuonna 2000. Mä luulen tietäväni, että se oli heidän ensimmäinen tämän muotoinen kysely, joka, josta nyt tässä on kysymys. Ja, ja, äh, muistiliiton ajatuksena on ollut, että he kysyvät kunnilta että te ei kysytä hoitajilta tai, tai ammattiihmisiltä yksittäisesti, vaan kysytään kunnilta erilaisia asioita ja mä näytän teille, mitä asioita kysytään. Ja nyt sitten tämän kansallisen muistiohjelman yhteydessä, niin STM itse asiassa vastuutti muistiliiton ja THL tekemään kuntakyselyn tätä muistia koskien tänä keväänä. Se on tehty toukoa Kesäkuun vaihteessa, ja niin kuin sanoin, ne tulokset ovat valmiit, mutta niitä ei ole julkaistu, mutta nostan täältä muutaman kutituspaikan esille. Kun tämä kysely tehtiin, niin osoitteistona käytettiin samaa, jota Anja Norot käytti, kun hän veti tämän vanhuspalvelulain seurantakyselyn. Eli samalla listalla mentiin eteenpäin, ja samat tahot otettiin sillä ajatuksella, että jos halutaan yhdistää näitä tuloksia aineistoa, niin voidaan. Ja tämä sisältö on tässä, ja se mitä mä haluan nostaa täältä esiin nyt tässä tilanteessa, niin on tästä julkaisusta, kun se tulee ulos, siitä tulee tämän muistibarometrin kyselyt, kysymykset, ja niiden idea on se, että siellä on mahdollisimman paljon järkevinä säilyneitä, ajan saatossa säilyneitä kysymyksiä, jotka mahdollistaa tämän kymmenen vuoden vertailun niitä vuoden 2000 kysymyksiä ei ole tai niitä ei ole löytynyt, ehkä ne jossain on tallessa, mutta vuodesta 2005 eteenpäin. Ja sitten sillä tavalla, että, että terminologia on vähän muuttunut ja ajatuksetkin on vähän aikojen saatossa muuttunut, mutta että, että sisällöllisesti samoja asioita saataisiin kiinni. Muistibarometri, sitten tässä on otettu RAI-järjestelmässä muutamia näitä meidän seuraamia suureita, mutta katsottu vain muistisairaiden osalta, ja sitten tässä on pikkusen kurkistusta tähän muistisairaiden itsearviointiin, josta Anja kumppaneineen, joista minä ilmoittaudun yhdeksi, on aloittamassa suuren, suurimittaisen kyselyn tässä nimenomaan. Asiakkaiden itsearvioinnista siten, että siellä on muistisairaat mukana ja voidaan sitten erotella siitä joukosta. No joo. Tässä on tämä sisältö. Ja nyt tästä barometrista haluaisin sanoa jotain. Sanomatta luvuista sen enempää, niin jos jotain asiaa ei ole suunniteltu, sitä ei myöskään tapahdu. Se on näissä organisaatioissa näin. Jos me halutaan, että Kunnissa palvelutuottajilla johonkin asiaan puuttuu. Se pitää suunnitella, se pitää, sille pitää tehdä tilaa ja se pitää seurata. Tämä muistisairauksien alueellinen suunnittelu ja sen näkyminen sosiaali- ja terveyspolitiikassa kertoo aika suoraan sen, missä me ollaan. Ensivaiheen saatavuudesta ja laadusta sanon sen, että Meillä on Suomessa tapahtunut niin kuin paljon muutosta tämän kymmenen vuoden seurannan aikana, ja se muutos on ollut hyvään suuntaan. Mutta onko se muutos riittävä, niin pohtikaa sitä tykönänne, kun löydätte tämän marraskuun alussa verkosta tänne. Ja, ja jos ei se ei ole riittävä, niin se pitää suunnitella, ja se pitää viedä sinne strategioihin ja käyttösuunnitelmiin kaupungissa ja kunnissa. Tukipalveluiden saatavuudesta ja laadusta. Kattokaa sitä siltä kannalta, että jos me oikeasti halutaan, että muistisairas saa asua kotona, elää kotona ja kuolla kotona, niin näiden palvelujen pitää olla kunnossa. Sä et voi kuolla kotona, jos et sä sitä ennen ole voinut elää kotona. Tämä on niin kuin näin yksinkertaista logiikkaa tämä juttu. Ja sitten omaiset ja läheiset, niin nämähän on nyt nyt nostettu hallitusohjelmassakin esiin. Ja, ja, jos me ajatellaan tätä suurta kokonaisuutta, niin siltä kannalta, että mitä on tekemättä. Sitten täällä on ihan oma kohtansa tästä pitkäaikaishoidon niin hoidon tästä palliatiivisen ja saattohoidon saatavuudesta ja laadusta. Ja, ja, sitä mä en mainosta enempää, kun se näkyy tästä kontekstista jo muutenkin. Mutta yhden asian mä haluan täältä vielä, itse asiassa kaksi asiaa nostaa, niin osaaminen. Me ollaan täällä puhuttu saattohoidon osaamisesta, mutta että kaikki mitä me tehdään, me tehdään vaativien asiakkaiden kanssa, ihmisten kanssa, joilla on monta sairautta ja joilla on monen tahosia toimintakykyvajeisia ja joihin liittyy iso sosiaalinen problematiikka. Osa. Loppuun asti, viimeisillä hetkillä. Ja muutama en sano tosta. Mä vedän sen yhteen, mitä mulla oli asiaa. Ja se mun asia on. Marraskuun ensimmäisen päivän aikana tämä tulee nettiin. Kannattaa katsoa julkaisusta. Julkarista, panna Googleen THL-julkari, muistibarometri, se tulee löytymään niillä. NAPS, se on siellä. Tätä painetaan. 100 ja 150 välillä olevaa, tuota, jos haluatte siitä tietää. Että, tuota, että näitä on jonkun verran niin kuin kova kova kantisina myöskin, mutta että sieltä netistä saa. Se oli niin kuin se tärkeä yhteenvetoasia. Sitten mä haluan sanoa kolmesta tapista tässä ihan lopuksi, että mitä maailmalla tapahtuu. Minulla oli ilo ja kunnia seurata ministeriön edustajan kanssa WHOlle maaliskuussa, jossa WHO järjesti itse asiassa aika lailla Iso-Britannian kanssa yhteistyössä tämmöisen ministeritapaamisen nimenomaan muistisairauksien torjuntaa ja toimenpiteitä varten. Ja vaikka kyseessä oli tämmöinen poliittinen kokous, jota kohtaan aina tunnen suurta epäluuloa, kun ajattelen, että siellä puhutaan kauniita puheita ja mitään ei tapahdu. Niin tämä oli sillä tavalla erilainen, että tänne oli tuotu todella maailman huippuasiantuntijat nostamaan ne tärkeimmät asiat esiin. Ja tässä kokouksessa sekä myöskin WHOlta sitten jälkeenpäin, niin se yksi eniten esiin ostetuista asioista oli se, että mitä tapahtuu diagnoosin jälkeen. Itse olisin ajatellut, että tuleeko diagnoosit tehtyä, että, se olisi se ensimmäinen. Nämä nosti sen, että mitä sitten. Diagnoosistakin puhuttiin ja siitä toiminnasta. Se oli yksi ihan kärkiasioista ja toinen kärkiasia oli sitten, että miten aivoterveydestä ja siinä kohtaa voisi niinku ajatella, että ainakin tämä Suomen terveyspolitiikka on niinku etunenässä. Ja, ja kunhan me vaan tartutaan näihin toimenpiteisiin ja ryhdytään tekemään, niin kuin on paperina tuolla, niin se ei paljon auta. Ja sitten Pohjoismaisten neuvostolla on useampi hanke, jotka joko on suoraan muistisairauksista tai näistä. Et tuota, sekä meillä täällä Pohjolassa että Euroopassa että maailmalla tähän on herätty. Mutta nyt meidän täytyy herätä myös toimimaan. Se ei riitä, että hän on herätty paperilla. Kiitos. Kiitos Ariet.